Aika, jota elämme, on todellakin hyvin, hyvin erikoista. Ihmiskunta on jo vuoden toista saanut kärvistellä sellaisen meille täysin tuntemattoman suureen kanssa kuin koronavirus, joka tuntuu ottaneen yliotteen meistä kaikista ja saaneen koko maailman ja lähes koko ihmiskunnan polvilleen. Ja samaan aikaan tietenkin sitten esitetään kysymyksiä, että miksi tällaista nyt taas sallitaan, mistä tällainen on lähtöisin ja kuuluuko tällainen myöskin sitten raamatullisiin lopunajan ilmiöihin. Lopunajat ovat tietenkin asia, joka meitä kaikkia kiinnostaa. Saan tuostakin vastata kysymyksiin, koska Herra tulee, se on se yleisin, ja koska tulee sitten tämän maailman ajan loppu ja niin edelleen, ja milloin tämä virus nyt sitten saadaan päättymään, aivan kuin itselläni olisi siitä sen enempää tietoa. Lopun aikoihin kuuluu tavattoman voimakkaita tällaisia yhteiskunnallisia merkkejä ja myöskin luonnossa esiintyviä, niin kuin me hyvin Raamatusta tiedämme, kun katselemme, mitä meidän vapahtajamme itse kertoi lopun aikojen suurista ilmiöistä, maanjäristyksistä, tulivuoren purkauksista, tsunameista, tulvista, jotka ovat jo tämän päivän otsikoita lähes joka ikinen päivä. Niihin liittyy myös kulkutauti, rutto, tällainen pandemia, joka voidaan hyvin liittää vaikka tähän koronaan. Siltikään ei näistä tapahtumista voida vetää sellaisia johtopäätöksiä, että lopunajat olisivat nyt käsillä. Ensi viikolla tulee maailmanloppu, Jeesus noutaa omansa viimeistään syksyllä, niin kuin olen kuullut monen väittävän. Meidän kuuluu näitä asioita tietää, meidän kuuluu toki seurata aikain merkkejä, ja Israel on eräs sellainen kello, jonka viisarit liikkuvat kutakuinkin maailman tapahtumien kanssa yhtä aikaa. Kun me seuraamme tapahtumia, mitä Israelissa tapahtuu, seuraamme niitä profetioita, jotka ovat vielä toteutumatta, niin me huomaamme, että tuolla osa-alueella löytyy vielä paljon sellaista, joka on vielä edessäpäin. Siksi nopeiden tapahtumien ja tällaisten johtopäätösten tekeminen ei ole kovinkaan suotavaa, mutta aikain merkkien seuraaminen toki on sitä. 80 vuotta sitten kysyttiin, missä olit Jumala, kun sinun kansaasi surmattiin natsien toimesta holokaustin yhteydessä. Tänään kysytään, missä olit Jumala, kun, tai missä olet, ja miksi sallit tällaisen koronaviruksen jyllätä ihmiskuntaa häiritsemässä ja surmaamassa miljoonia ihmisiä. Aivan kuin me syyllistäisimme Jumalan sen vuoksi, mitä langennut ihmiskunta on itse onnistunut aikaan saamaan. Ja toisaalta voidaan jotkut kysyvät, että miksi Jumala on sitten antanut sieluviholliselle näin voimakkaan vallan, että se saa toimia tällä tavoin. Näitä tällaisia kysymyksiä on esitetty jatkuvasti, ja enkä ollenkaan epäile, etteikö jatkossakin tultaisi vielä esittämään. Aivan kuin Jumalan tehtävä olisi toimia ihmiskunnan epäonnistumisien korjaajana, korjausmiehenä, sitä mukaan kuin ihmiskunta saa itse itselleen aikaan tällaisia onnettomuuksia, niin Jumalaa sitten syyllistetään ja vaaditaan häntä korjaamaan nämä asiat. Enkä tähän nyt halua puuttua sen enempää, mistä tuo virus on lähtenyt, onko se lähtenyt sitten Wuhanin sotatekniseltä laboratoriosta vai lepakkoressukasta paikallisella torilla. Joka tapauksessa ilmiö on nyt tullut, en sano, että se on tullut jäädäkseen, sitä en tietenkään tiedä, mutta joka tapauksessa sen vaikutus näkyy globaalisti, siis maailmanlaajuisesti. Sen olen myös ajatellut tässä tämän 1,5 vuoden aikana, että onkohan Jumala antanut tällaisen herätysruiskeen, tällaisen herätyskellon soida meidän sisimmässämme ymmärtämään, että tällaiset ilmiöt ovat kuvattu Raamatussa ja niiden pitäisi herättää kristikunta toimimaan ja ymmärtämään, miksi me olemme kristittyjä. Voisin melkein
sanoa tässä viimeisen parin, kolmen vuosikymmenen aikana, kun olemme kiertäneet vaimoni kanssa satoja, jopa tuhansia seurakuntia, että kristikunta on kyllä valmis tulemaan, kokoontumaan, kuulemaan Jumalan sanaa. Mutta väittäisin, että hieman passiivisempi lähtemään toteuttamaan sitä lähetyskäskyä, jonka meidän vapahtajamme meille on antanut. Menkää kaikkeen maailmaan ja tehkää kaikista kansoista minulle opetuslapsia. Tämä on jäänyt taka-alalle, aivan kuin sanan kuuloon tuleminen riittäisi meidän hengelliseksi ravinnoksi, jota tietenkin se onkin ja pitääkin olla näin. Mutta tämän sanoman vieminen eteenpäin kaikkeen maailmaan niille ihmisille, jotka eivät vielä tunne Kristusta, sen pitäisi olla seuraus siitä, että me olemme saaneet vastaanottaa pelastuksen ilmaisena lahjana. Olemme saaneet vastaanottaa jotain sellaista, johon me emme ole kyenneet ansaitsemaan yhtään mitään. Toivottavasti tällainen virus, jos siitä jotain hyviä puolia koettaa saada aikaan, voisi olla tällainen herätys ymmärtämään, että tällaisestakin asiasta on meidän vapahtaja meille jo aikaisemmin ennakoinut, ja nämä liittyvät erottamattomasti lopun aikojen kuvioon. En sano, että se on tämä, koska emme tiedä, kuinka paljon voimakkaampia maanjäristyksiä, tsunameja, tulivuoren purkauksia, tulvia, ilmastonmuutoksia ja pandemioita vielä on edessäpäin. Mutta tämä on eräs sellainen, joka on todellakin maailmanlaajuinen puheenvuoro ollut nyt viime aikoina. Eikä Israel ole ollenkaan siltä säästynyt, miten asioita tästä tulee hoitaa tällä hetkellä siellä velloa. Neljäs vaihtoehto viruksista tai muunnos, ja maa on lukossa ja toivottavasti mahdollisimman pian aukeaa, että päästäisiin taas sinne juhlimaan ja viettämään tätä ikimuistoisia hetkiä myös tuossa maassa. Viime vuosien aikana, viimeisten parin kolmen vuoden aikana, Israel on kokenut tavattoman suuria myllerryksiä niin sisäpoliittisesti kuin myös ulkopoliittisesti. Ne asetelmat, joita meille Raamatussa kuvataan, myös jotka liittyvät lopun aikojen kuvauksiin, niitä, jotka vielä odottavat meitä edessäpäin, ne ovat asettuneet vähitellen paikoilleen. Tekisi mieli sanoa suorastaan kiusallisen tarkasti Jumalan profeettiat asettuvat kohdilleen. Otan huomioon sentään niiden aikaväli, sellainen 2,5–4 000 vuotta. Ja me, tämä sukupolvi, olemme todistamassa useankin tällaisen profetian, joka on tähän saakka ollut mahdotonta. Ei ole, elementit eivät olleet kohdallaan, niin ovat todellakin osuneet ja asettumassa niille paikoilleen, jonne Jumalan suuri palapeli on niitä tarkoittanutkin. Ja tässä juuri Jumalan omaisuuskansa Israel astuu kaikkein näkyvimmin näyttämölle. Miten se itse onnistuu omassa tehtävässään? Miten se onnistuu siinä tehtävässä, joka sille alun perin annettiin pappisvaltakuntana? Sen me tiedämme, että tuo tehtävä tai tuohon tehtävään he suorastaan epäonnistuivat ja joutuivat ajannukseen, joutuivat jäähylle muutamaksi vuosituhanneksi tai sadoiksi vuosiksi kuitenkin. Mutta se ei poista sitä tosiasiaa, että Israel ajankellona ja Jumalan työkaluna tulee vielä olemaan tavattoman suuressa merkityksessä ennen kuin asetutaan sille aikajanalle, josta sanotaan tai josta alkaa 1000-vuotinen valtakunta millennium. Ja johon liittyy myös Kristuksen fyysinen paluu maan päälle. Tällä hetkellä me seurakunta, me olemme se Jumalan työkalu, jonka pitää pitää esillä tietoutta Jumalasta, tietoutta pelastuksesta, joka on mahdollista vain Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta. Ja tämä koskee kaikkia kansoja. Se koskee myös juutalaisia, se koskee muslimeja, se koskee Grönlannin alkuperäiskansaa kuin Australian alkuperäiskansaa. Se koskee siis kaikkia kansoja.
Ja kaikille kansoille tulee tämä hyvä sanoma iankaikkisesta elämästä. Se tulee viedä perille. Ja vasta sitten tulee loppu. Niin kuin tuo vuosi sitten ilmestynyt teokseni kannessaan kuvailee. Asetelmat, joita me tänään katselemme Israelissa, minulta kysyttiin tuossa jo useankin ystävän toimesta, että voisinko hieman niitä kertoa. Ajattelin kylläkin pysytellä hyvin voimakkaasti hengellisissä, messiaanisissa aihepiireissä näissä kahdessa raamattotuntiosiossa, mutta ymmärrän, että meitä kaikkia kiinnostaa tavattoman paljon nuo asiat, jotka nyt ovat aivan viime kuukausien aikana nousseet esille Israelissa ja Lähi-idässä. Israelissa on tietenkin meitä kaikkia jo varmasti, tai olemme tietoisia heidän uudesta hallituksestaan, jossa tämä nykyinen hallituskoalitio sitten onnistui vihdoin ja viimein syrjäyttämään 15 vuotta valtaa pitäneen pääministeri Benjamin Netanyahun. Palaan häneen aivan hetken kuluttua erään profetian muodossa. Ja nyt sitten on uusi hallitus, joka on todella untuvikko siinä merkityksessä. Verrataan sitä edellisen pääministerin valtavaan kokemukseen ja valtavaan tietomäärään ja valtavaan tuttavapiiriin eri puolilla maapalloa ja maailman johtajia. Se on asia, jota ei epäilemättäkään nämä hänen haastajansa ottaneet ollenkaan huomioon, sillä Israelin ja Venäjän suhde vain esimerkkinä oli käytännössä Netanyahun ja Vladimir Putinin välinen suhde. Ja se perustui molemmin puoliseen luottamukseen. Ja se perustui Venäjän puolelta siihen luottamukseen, että Israel pitää itse hallussaan sen oman päätösvaltansa, miten he toimivat heidän naapureitaan vastaan tai yleensä ulkopolitiikkansa suhteen. Ja sen vastapainona nyt tämä uusi hallitus teki tietynlaisen poliittisen mahalaskun ulkoministeri Lapidin suulla ilmoittaessaan, että Israel ei tule aiheuttamaan Yhdysvalloille minkäänlaista yllätystä omien ulkopoliittisten toimiensa suhteen. Toisin sanoen, Israel konsultoi aina ennen kuin se tekee mitään suurempaa iskua mihinkään suuntaan. Tällainen viesti sai välittömästi Vladimir Putinin hermostumaan ja hän ilmoittikin, että tästä edes Israel ei nauti samanlaista luottamusta Venäjän suhteen kuin mitä on kuluneet 15 vuotta olleet voimassa. Tämä vain pienenä esimerkkinä, sillä Venäjä, joka kuuluu auttamattomasti ja selkeästi eräksi suurimmaksi lopun aikojen poliittiseksi ja sotilaalliseksi toimijaksi, se on tullut tuonne Lähi-itään, Keski-itään ja se on tullut sinne jäädäkseen. Se on siellä ja pysyy. Ja se vahvistuu, kuten profeetta Danielkin on sen jo aikanaan ilmoittanut 2500 vuotta sitten. Siellä on jo venäläiset sotalaivat siellä Syyrian rannikolla kahdessa eri satamassa. Ja se me löydämme Danielin profetiasta eräänä tällaisena asetelmana, joka liittyy koko tuohon lopun ajan suureen palapeliin. Se on hieman hämmentävää, että vain oltuaan muutaman viikon vallassa tämä nykyinen hallitus on todellakin onnistunut tekemään myös jotain sellaista, jota ei koskaan milloinkaan Israelin nykyhistoriassa ole tapahtunut. Ei ollut kuin muutamia viikkoja sitten, kun maailman kaikkein polttavin piste, kuka mahtaa arvailla, mistä on kysymys. Jos arvaat temppelivuori Jerusalemissa, arvasit oikein. Sillä se on ja se tulee olemaan tämän maailman kaikkien aikojen suurimpien temmellysten polttopisteessä. Ja miksi se tulee olemaan polttopisteessä? Siksi, että se on ainoa paikka koko tämän telluksen pinnalla, johon maailman kaikkeuden luoja on itse asettanut oman pyhän nimensä asumaan ikuisiksi ajoiksi. Ja tätä koetetaan nyt häneltä viedä pois tavalla tai toisella. Ja tietenkin vastustajana on sielujemme vihollinen, joka on näissä asioissa hyvin aktiivinen.
Temppelivuorolla tapahtuu aina. Joka ikinen pienikin liike siellä hermostuttaa ympäröivät arabivaltiot ja paikalliset muslimit ja islamistit, joita on aivan riittävin siellä. Hamas reagoi välittömästi Temppelivuoren tapahtumiin, aloittaa rakettiiskut ja nykyinen hallitus on niissä voimaton. Se antoi juutalaisille luvan, sellaisen luvan, joka sille kuuluu Jordanian ja Israelin välisen rauhansopimuksen perusteella, siis vuodelta 1994, jolloin tuo rauhansopimukseen kirjattiin, että kaikilla uskonnoilla on vapaus harjoittaa omaansa myös Temppelivuoren alueella. Siitä on ehtinyt sitten kulua muutamia kuukausia tai ehkä vuosia korkeintaan, kun asia testattiin ja todettiin, että juutalaisilla mitään oikeutta sinne eikä kellekään muullakaan. Se on muslimien mielestä vain heille yksin kuuluva ja islamille yksin kuuluva pyhä paikka. No, olemmehan mekin melkein kaikki, jotka olette Israelissa käyneet, voineet käydä Temppelivuorolla. Ainakin joskus sinne pääsee vapaammin ja nyt se on ollut hieman rajoitetumpaa. Mutta kuitenkin nyt, kun oli tämä Tisha B'Av, eli tämä suuri murheen päivä, jona Salomonin ja Herodeksen temppeli tuhottiin ja jona päivänä myöskin, siis avkuun 9. päivä juutalaisen kalenterin mukaan, kun se toteutui, niin silloin hallitus antoi luvan juutalaisille mennä Temppelivuorelle. Siihen lupaan ei sisältynyt lupaa rukoilla, vain käydä siellä. No, sinne meni 1500 to 2000 ortodoksi juutalaista, jotka sitten antoivat pitkät piupaut hallituksen mielipiteille ja ohjeille ja järjestivät siellä oikein kunnon kuoron ja lauloivat hatikvan. Se oli minusta aivan oikein, totta. Heillä on nyt oikeus laulaa heille kaikkein pyhimmällä paikalla heidän kansallislaulunsa. No, se sai aikaan hallituksen sisällä suorastaan ydinpommiräjähdyksen. Ja hallituksessa mukana oleva arabipuolue Raam, jolla on 4 kansanedustajaa, ja asennoutuvat aina kaikkiin tapahtumiin, mitä siellä tapahtuu, mellakat, kansannousut, intifadan puolikkaat. Ne asettuvat aina niissä islamistien puolelle toteamalla, että heillehän se kuuluu. Ja he, juutalaiset, vain kiusaavat heitä, kun aiheuttavat tällaisia mellakoita. Tässä tämä on pelkästään puhtaasti hengellinen asia, ja tämä liittyy äärettömän voimakkaasti ja selvästi koko lopun aikojen suureen kuvaan. Sillä ortodoksi juutalaisuus ei suinkaan pidä kynttilänsä vakan alla näiden asioiden suhteen, vaan he tavallaan lietsovat tällaista liekin syntymistä. Me kuulimme tässä alussa tuosta liekistä. Se liekki on tuolla islamisessa maailmassa. Se on sellainen, joka saa polttoainetta kaikesta siitä, mikä liittyy Temppelivuoreen. Ja jollain tavalla heidän mielikuviensa mukaan islamilaisen perinnepyhyyden häpäisyyn, kun sinne tulee ei-muslimeja, siis kristittyjä ja sitten juutalaisia, jotka ovat kaikkein pahinta. Ortodoksi juutalaisuus pitää näyttävästi esillä omassa lehdistössään, jota tietysti myös luetaan muissakin ympyröissä, että he suunnittelevat tuon uhrialtarin rakentamista sinne ja kolmannen temppelin rakentamista. Ja nämä asiat ovat olleet koko tämän kevään aikana, viime pääsiäisestä lähtien, ne ovat olleet voimistuen esillä jatkuvasti heidän lehdistössään. Ja mehän tiedämme, että sinne tulee vielä temppeli. Mehän tiedämme Raamatun ilmoituksen mukaan, että siellä aloitetaan vielä vanhatestamentilliset uhritoimitukset. Daniel mainitsee tässä luvussa 9 ja jakeessa 24-27, erikoisesti siinä viimeisessä jakeessa 27, jossa mainitaan eräänä aikana tulevaisuudessa, ja hänen koko profetiansa liittyy tavattoman pitkään aikajanaan, josta vielä on 7 vuoden jakso edessä päin, että siellä lakkautetaan tuon jakson aikana teurasuhri ja ruokauhri.
joita ei voida lakkauttaa ennen kuin on aloitettu. Ja ei voida aloittaa ennen kuin on valmistettu uhrialttari ja jo temppeli sen perään tavallaan pyhittämään tuon uhraamistoimenpiteen. Ja näitä luetaan näitä tekstejä ympäri arabimaailmaa hyvin tiiviisti, erikoisesti nyt lähialueilla. Ja edelleen, kun nyt pysytään näissä voimakkaasti sanotaan, eskatologisissa tapahtumissa tai niihin viittaavissa, niin Saudi-Arabia on puolestaan, joka on siis islamin uskon synty ja kehto, he ovat alkaneet ottaa etäisyyttä koko temppelivuoriasiaan. Saudi-lehdistössä on tietenkin kuningashuoneen luvalla, ilman sitä ei siellä tapahdu mitään tällaista. He ovat ottaneet etäisyyttä ja ilmoittaneet, että ei temppelivuori oikeastaan kuulu islamille ollenkaan. Ei Muhammad ole koskaan siellä käynyt. Eikä siellä ole mitään islamille kuuluvaa perinnepyhyyttä, sellaista jota on Mekassa ja Medinassa. Ja itse asiassa he ovat tyrmänneet palestinalaisten, jordanialaisten ja lähinnä tähän liittyy myös Turkki voimakkaasti. Näiden suunnitelmat temppelivuoren pyhyyden voimistamiseksi juuri heitä koskeville sunnimuslimiryhmille. Tämä on aiheuttanut todella suuria kalabaliikkejä ja vastakkainasetteluja islamilaisessa maailmassa. Heidän uskontonsa tyrmää sen, mitä koko islamin usko on pitänyt tähän asti aivan kuin kivijalkana ja heille kuuluvana tosiasiana. Me näemme kaikenlaista asiaa tapahtuvan tuolla Lähi-idässä. Hyvin harvoin ne asiat, mitkä tulevat tänne länsimaiseen lehdistöön ja mediaan, niin niissä hyvin harvoin mainitaan syitä. Mainitaan ainoastaan näkyvät seuraamukset. Kuitenkin nämä syyt, mitkä johtavat näihin näkyviin seuraamuksiin Lähi-idässä, ovat pääsääntöisesti hengellisiä. Ne liittyvät tavalla tai toisella uskontoon, ne liittyvät islamin eskatologisiin mielikuviin, siis heilläkin on lopun aikoihin liittyvä tällainen voimakas näköala. Ja ne, mitkä sitä asiat tapahtuvat, niin ne ovat suoraan seurausta siitä, että joku on jollain tavalla koettanut asettua vastustamaan islamin tulevia eskatologisia kuvioita. Jos mä kysyisin teiltä, kuinka moni teistä odottaa Jeesuksen paluuta? Voitte nostaa kätenne. Jäikö sinne jonkun käsi alas? Toivottavasti ei jäänyt. Näinhän me kristityt tietenkin. Sehän on meidän koko tulevan maailman aikamme kohokohta. Hän palaa takaisin. On myöskin tulevan kirjani nimi. En sen siksi tähän ottanut. Vaan nimenomaan hän palaa takaisin. Hän vie omansa ensin pois kohtaamasta vihan ajan kauhuja ja sitten palaa omiensa takaisin perustamaan 1000-vuotisen valtakunnan ja hallitsemaan siinä. Jos minä olisin juutalainen rabbi ja kysyisin tänään synagogaseurakunnalta, kuinka moni teistä odottaa Messiaan paluuta, siellä nousisi yhtä monta kättä kuin on läsnäolijoitakin. Messias odotus on tämän päivän juutalaisuuden kaikkein kuumin kysymys tai liittyy tähän samaan kuumaan kysymysryppääseen, johon liittyy uhrialttari. Uhraamisen aloittaminen ja kolmas temppeli. Jos mä olisin muslimi-imaami ja kysyisin teiltä, kuinka moni teistä odottaa Al-Mahdin paluuta, jälleen nousisivat kaikki kädet. Islamin eskatologia tuntee myös tällaisen suluissa, sitateissa, messiaanisen hahmon nimeltä Al-Mahdi, joka tulee aikanaan hallitsemaan koko maailmaa. Hän ei olekaan mikään vähäpätöinen tyyppi, eikä mitenkään vaatimaton. Hän aloittaa toimintansa islamin opetuksen mukaan. Hänen maailmanvalloitustoimintansa alkaa Jerusalemista. Mutta se ei voi alkaa Jerusalemista niin kauan kuin Jerusalem ei ole islamilaisen valtion hallussa. Jos te ymmärrätte nämä tausta-ajattelut,
heille erikoisesti tämä Mahdi-kysymys korostuu Iranin eskatologiassa. Vaikka he ovat siiamuslimeja, niin näin sunnalaisuus ja siialaisuus pitävät näyttävästi esille tätä al-Mahdia. Ja hän tulee aloittamaan todellakin maailman valloituksensa Jerusalemista, jos ne on, hän perustaa päämajansa. Mutta hän ei voi mennä tuohon kaupunkiin vielä, kun siellä asuukin juutalaisia. Ja se ei ole tuo valtio, jonka sisälle Jerusalem, eli Al-Quds aikanaan tullaan ottamaan hallintaan, niin siellä ei ole vielä valtiolta nimeltä Filasteen, eli Palestiina. Siksi heidän täytyy, jotta heidän oma eskatologiansa toteutuu, heidän täytyy saada alue tai tuonne alueelle valtion nimeltä Palestiina, jossa Jerusalem, erikoisesti vanha kaupunki, erikoisesti koko temppelivuori, sen tulee olla islamin hallussa ja tuon valtion pääkaupunki. Nämä ovat heille kiveen hakattuja, peruuttamattomia asioita, jotka on sidottu heidän omaan oppiinsa. Siksi kysymys Jerusalemin perinnepyhyydestä on heille äärimmäisen tärkeä. Koko islam oppirakennelmana se pysyy pystyssä tai kaatuu juuri nimenomaan tämän Jerusalemin kysymyksen kanssa. Se on juutalaisille tärkeä. He odottavat Messiasta. Palaan siihen seuraavassa osiossa enemmän tarkemmin. Se on meille kristitylle tärkeä siksi, että tuossa kaupungissa sovitettiin ihmiskunnan synnit. Kerta suoritteisella uhrilla koko maailman synnit 2000 vuotta sitten. Ja tuohon samaan kaupunkiin, sen lähistölle aivan, sinne ihmiskunnan syntien sovittaja palaa kerran fyysisesti takaisin. Ja tämä on se meidän kirkas tulevaisuuden näkymä. Ja tätä näkymiä tai näitä näkymiä vastaan syntyvät koalitiot, jotka haluavat estää tällaisten juutalaisille tärkeän ja kristityille tärkeän tapahtuman toteutumisen. Siksi Lähi-idän asetelmia ei voida yksinkertaisesti tarkastella kuin lähtökohtaisesti niistä kohdista, jotka ovat oleellisia, eli uskonto määrittelee toiminnan, joiden perusteella islamilaiset ryhmittymät tulevat toimimaan ja jatkamaan eteenpäin. Jos näitä asioita ymmärretään, niin on lähes mahdotonta ymmärtää niitä asioita, miksi Iran 1500 kilometrin päässä uhkaa tuhota juutalaisvaltion ja vapauttaa Jerusalemin. Nämä ovat heille tällaisia jatkuvasti esillä, mediassa esillä olevia puheenvuoroja niin presidenttien kuin imamienkin taholta. Miksi Indonesia, maailman suurin islamilainen valtio, haluaa Jerusalemin vapautettavaksi, vaikka heillä on mitään tekemistä koko paikan kanssa? Muuta kuin sen oman uskontonsa sisälle muodostettujen kehyksien puitteissa. Pian saapuvi kuningas, sitähän me odotamme. Todellakin sitä odottavat myös juutalaiset, mutta hieman toisenlaisissa merkeissä kuin me, koska he eivät todellakaan tunnista Jeesus Nasaretilaista siksi messiaaksi, josta profeetat olivat hänestä kirjoittaneet. He tukeutuvat nyt aivan toisenlaiseen messiasodotukseen. Tekisi mieli sanoa, että hieman epäraamatullisin perustein. Siksi, että messiasta on profetoitu noin on satoja eri kertoja eri profeettojen puolelta ja taholta. Ja nämä kaikki viittaavat täsmälleen samaan häneen, joka 2000 vuotta sitten ilmaisi itsensä, sovitti Golgatalla meidän syntimme ja nousi ylös kuolleista, nousi ylös taivaisiin ja palaa takaisin. Tämä prosessi ei ole tämän päivän juutalaisten messiasodotusten kulmakivi. Heidän messiasodotuksensa liittyvät ehkä pikemminkin siihen tai niihin tähän saakka
noin 30 eri messiaaseen, jota he ovat hajannuksen jälkeisinä vuosina odottaneet ja joissa jokaisen kohdalla pettyneet. Kun hylätään hänet, jolla on sama nimi Jumalan kanssa, siis hän, josta vanhan testamentin profeetat kirjoittavat ja jonka he tunnustavat, jonka he myöntävät olevan oikein, että Messias, hänellä on yhteinen nimi Jumalan kanssa. Hän johti kansaa pois Egyptistä. Hän ilmaisi itsensä Abrahamille. Hän ilmaisi itsensä näkyvästi. Hän oli Jeshua HaMashiach. Hän oli Messias, joka 2000 vuotta sitten syntyi ihmiseksi ja eli ihmiselämän ja sovitti ihmiskunnan synnit ja nousi ylös taivaisiin. Takaisin siihen kirkkauteen, joka hänellä oli. Tällainen kärsivä Messias-tyyppi ei sovi tämän päivän juutalaisille. Se ei sovi siksi, että heidän silmilleen ja sydämilleen ja korvilleen oli asetettu peite, josta profeetta Jesaja mainitsi ja josta Jeesus itse mainitsi. Tämän päivän juutalaisuus etsii hyvin konkreettisia Messias-tapahtumia uskonsa todeksi. Eräs sellainen oli tuo aikanaan yli 800 vuotta sitten Juudapen Samuelin profetia, siis 1200-luvun loppupuolelta, jonka varmastikin monetkin teistä ovat tutustuneet siihen, jossa kuvailtiin itse asiassa Jerusalemin kohtaloa tiettynä ajanjaksona jostakin eteenpäin 400 vuoden jakson aikana. Ja se oli jaksotettu sitten muutamaan tällaiseen tai 10 tällaisen riemuvuosijaksoon. Se on heille ollut sellainen konkreettinen, jonka voidaan sanoa, että se on kutakuinkin hyvin Jerusalemin historiassa toteutunut. Mutta kun sen viimeisen jakson päätteeksi mainittiin ja sen jälkeen alkavat Messiaan ajat, niin ne tuon profetian toteutumisen perusteella Messiaan ajat, eli hänen olisi pitänyt ilmaista itsensä jo vuonna 2017. Ja hän ei ilmaissut itseään vuonna 2017, niin kuin me hyvin tiedämme. Ei, koska hän on ilmoittanut meille ja kaikille, jotka haluavat lukea Raamattua, ei ole teidän asianne tietää aikoja eikä hetkiä, jotka liittyvät myös hänen paluunsa suhteen ja myöskin juutalaisen kansan ennalleen asettamisen suhteen. Nyt he ovat keskittyneet voimakkaasti tällaiseen 40 vuotta vanhaan profetiaan, jonka aikanaan ilmoitti eräs tunnettu rabbi Bagdadissa Yitzhak Kaduri, jossa hän lupasi ilmoittaa myös Messiaan nimen. En puutu siihen, mutta eräs toinen hänen profetioistaan nousi tänä keväänä, siis tavallaan hyvin uunituoreena esiin. Ja se liittyy näihin Israelin erikoisiin vaaleihin, joista sitten Netanyahu syrjäytettiin. Luen teille muuten maistiaisia tuosta uudesta kirjasta, niin nämä kaikki löytyy sieltä. He näkevät näin asian, että Netanyahu on viimeinen pääministeri. Rabbi Yitzhak Kaduri tapasi Netanyahun henkilökohtaisesti vuonna 1997, jolloin alkoikin hänen ensimmäinen virkakautensa pääministerinä. Kadurin henkilökohtainen ystävä Rabbi Shmuel Shmueli paljasti tuon tapaamisen aikana, että Kaduri olisi sanonut Netanyahulle näin: Netanyahu tulee palvelemaan pääministerinä hyvin pitkän ajan, ja kun hänen virkakautensa aikanaan päättyvät, Messias ilmaisee itsensä. Eräs toinen rabbi sanoo aivan samalla tavalla, että Netanyahun rakkaus Israelin maahan ja kansaan jatkuu niin kauan, kun hän tulee olemaan pääministerinä. Ja kun Messias saapuu, Netanyahu ojentaa hänelle pääministerin, siis Israelin todellisen hallitsijan toimiston avain. Siis ortodoksi juutalaiset perustavat Messias-odotuksensa tällaisiin ilmoituksiin. Eikä kaikkein vähiten vuosi sitten, jolloin tällaiset Messias-odotukseen liittyvät ilmaisut olivat todella, todella kuumia. Eräs kabbalistinen rabbi ilmoitti, että
luetelle seuraavat sanat. Olemme nyt hyvin lähellä lunastusta, Rabbi Asor sanoi. Mutta ensin varoitus tulevasta yhdestä maailman hallituksesta. Rabbi Asor varoittaa, että hebrealaisen kalenterin vuonna syyskuu 2020 ja syyskuu 2021 on 9 kuukautta, ja jolloin jo uusi maailmanjärjestys tulee hallitsemaan. Seuraavana vuonna syyskuu 2021, syyskuu 2022, siis sapatti vuonna, semita vuonna, joka alkaa nyt, siis vuosi 5782, niin Messias ensin ilmestyy ja sitten hän katoaa ja ilmestyy sen jälkeen uudelleen. No, minkälaista Messiasta he sitten odottavat? Mistä he tunnistavat tämän Messiaan? Lapsi on meille syntynyt, joka on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen rauhan ruhtinas, Jumala meidän kanssamme, niin kuin profeta Jesaja asian ilmaisi. He hylkäävät Jesajan profetian ensin syntyvästä lapsesta, joka kasvaa aikuiseksi, sovittaa ihmiskunnan synnit. He odottavat jotakin Messias-hahmoa, joka ilmaisee olevansa Messias. No, heitä on, niin kuin mainitsin, tämän heidän hajannuksen jälkeisinä vuosisatoina, tuhansina, jo 30 ilmaantunut. Vieläkään hän ei ole oikea. He ovat tällaisia pseudomessiaita. Kun me puhumme evankeliumista, kun me puhumme maailman evankeliumin levittämisestä, niin me emme voi, emmekä saa milloinkaan unohtaa Jeesuksen Kristuksen esittelemistä juutalaiselle kansalle. Olkoonkin, että he eivät ota häntä vastaan. Eivät he ottaneet häntä vastaan 2000 vuotta sitten. Mutta se ei poista sitä tosiasiaa, että se kuuluu meille yhtä lailla kuin minkä muun tahansa kansakunnan evankelioiminen. Meille kuuluu myös juutalaisevankelioinnin esillä pitäminen, kannustaminen ja tukeminen. Se oli vaikeaa 2000 vuotta sitten. Paavali ja Barnabas yrittivät Pisidian Antiokiassa saada paikallisia juutalaisia ja muuta kansaa ymmärtämään Jeesukseen liittyvät kirjoitukset, siten kun olivat heille itselleen selvinneet. Lopulta Paavalin pitkä pinna katkesi ja hän julisti kuulijoilleen, siis sekä juutalaisille että ei-juutalaisille pakanoille, Jumalan kaikkia kansoja koskevan tarkoitusperän. Te löydätte sen Raamatusta apostolien teon 13 jakeista 46-50. Silloin Paavali ja Barnabas puhuivat rohkeasti. On oikein, että me puhumme evankeliumia rohkeasti. Me puhumme näistä asioista niiden oikeilla nimillä. Niitä ei voi vesitellä eikä niitä voi vähätellä. Evankeliumi on joko tai uskonto. Se ei ole ehkä kolmanteen tällaisen välimuodon soveltaminen johonkin tällaiseen minä uskon omalla tavallani -teoriaan, jota tavattoman paljon nykyään pidetään esillä. Jokainen uskoo omalla tavallaan, ja tällainen kultainen keskitie, joka ei häiritse ketään, niin se sopii oikein hyvin jollekin. Ei. Evankeliumi on joko taivas- tai kadotususkonto. Ei ole olemassa muuta vaihtoehtoa. Siksi evankeliumia tulee julistaa rohkeasti, oikealla tavalla, mutta ehdottomasti oikealla nimellä. No, niin kuin Paavali ja Barnabas tekivät. Teille, nyt hän puhuu siis juutalaisille, teille oli Jumalan sana ensiksi puhuttava. Niin kuin me muistamme, hän tuli omiensa tykö, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta sitten hän jatkaa tämän valtavan hienon upean ja Johannes 3.16. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tai oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Mahtavaa. Teille oli Jumalan sana ensiksi puhuttava, mutta koska te työnnätte sen luotanne, ettekä pidä itseänne iankaikkisen elämän arvoisina, me käännymme pakanain puoleen. Siis juutalaiset tekivät jo tuolloin tietoisen valinnan. Nyt ei puhuta niistä juutalaisista, jotka heitä seurasivat, jotka olivat Jeesuksen seuraajia. Heitä oli tuhansittain, niin kuin me tiedämme.
Mutta sadukealainen papisto, fariseukset, kirjanoppineet, hänelle tai heille Jeesus ei sopinut. Heillä oli poliittiset perusteet hyljätä hänet. He pelkäsivät roomalaisia, monta eri syytä, jotka Raamattukin meille mainitsee. Ja Paavali toteaa, että näin te työnnätte ihmistekoisin perustein Jumalan sanan luotanne, ettekä ole iankaikkisen elämän arvoisia. Sillä näin on Herra meitä käskenyt, minä olen asettanut sinut pakanoille valkeudeksi, että olisit pelastukseksi maan ääriin saakka. Se, mikä ei kelvannut aikansa juutalaisille, fariseuksille, rabbeille, saddukeuksille, papistolle tuolloin, se kelpasi kuitenkin tavalliselle kansalle. Sellainen, jota ei oltu vielä ehditty aivopestä aivan täydellisesti farisealaiseen kirjanoppineeseen opinkappaleeseen. Vaan Paavali jatkaa, tai apostolien teot jatkaa näin seuraavissa jakeissa. 48-50. Sen kuullessaan pakanat iloitsivat ja ylistivät Herran sanaa, ja kaikki ne, jotka olivat säädetty iankaikkiseen elämään, tulivat uskoon. Herran sanaa levitettiin koko siihen maakuntaan, mutta juutalaiset yllyttivät Jumalaa pelkääväisiä ylhäisiä naisia ja kaupungin johtomiehiä ja nostattivat vainon Paavalia ja Barnabaa vastaan ja ajoivat heidät pois kaupungista. Jeesus ei kelvannut tuolloin aikansa juutalaisille. Ja mikä, niin kuin totesin, ja mikä todella valitettavaa, hän ei kelpaa tämän päivän juutalaisellekaan. Messianisia juutalaisia on arviolta noin 350-400 000. Maailman noin 17 miljoonasta juutalaista uskoa tunnustavasta tälläkin hetkellä. Siis puhumme marginaalisesta ryhmästä. Puhumme vähemmistöstä. No ainahan me kristityt, Jumalan lapset, ollaan oltu vähemmistöinä. Joka tapauksessa, vaikka me olemme vähemmistöinä, niin me olemme joka tapauksessa voittajan puolella ja tiedämme, miten meidän tulevaisuutemme on turvattu, miten tiedämme, missä me menemme, missä me kuljemme uskon tietä, on se kapea, kaita tie, mutta se johtaa kuitenkin iankaikkiseen elämään. Se tie ei ole, se on sellainen tie, jossa näitä omia matkatavaroita ja mielipiteitä ei todellakaan tarvitse eikä paljon saakaan olla mukana. Ja kun Jeesus kuvaili tätä vastakkainasettelua laveaan tiehen, niin siinä ihmiset saivat mennä ja vaeltaa omaa leveää moottoritietään mukana kaikki se, minkä he pitivät itselleen tärkeämpänä, ja se tie vie kadotukseen. On edelleenkin nämä kaksi elementtiä olemassa, taivas ja kadotus. Äärettömän vähän näistä puhutaan tänään seurakunnissa. En ole todellakaan kuullut kovinkaan montaa. Jos 10 saarnasta olen kuullut kymmenkunta saarnaa, niin niistä 9 olen pitänyt itse. Todellakin harvinaista on puhua tänään evankeliumia sen oikealla nimellä. Ja kuitenkin se on koko meidän iankaikkisen tulevaisuutemme, iankaikkisen elämämme perusta. Kenen joukossa seisot? Sen vastapainona on todellakin tämä kaikki, kaiken kattava yleismaailmallinen uskonto, johon pian ollaan menossa, johon sitten kaikki uskonnot kuuluvat, kuka uskoo mihin haluaa. Ja tämä on se tämän päivän puheenvuoroni teeman toinen, tekisi mieleen sanoa, surullisempi puoli. Sillä tämä maapallo, maailman uskonto, maailman ihmiset ovat todellakin tänään menemässä kohti sellaista, josta Raamattu on meille varoittanut. Ollaan menossa kohti tällaista uskontojen synkretismia, jossa kukin saa uskoa mihin tahansa. Jumala on tavallaan asetettu korkean tällaisen kartion sokeritopan päälle, ja sinne johtaa tuhansia eri teitä, joista kristinusko on vain yksi. Juutalaisuus toinen, islam kolmas, hindulaisuus neljäs ja niin edelleen. Ei Raamattu meille sellaista opeta. Mutta kohti sitä ollaan menossa. Arabiemiraatit teki viime noin vuosi sitten elokuussa Israelin kanssa diplomaattiset tunnustamiset.
niin kuin me kaikki hyvin tiedetään, silloisen presidentti Trumpin ja pääministeri Netanyahun yhteistyön seurauksena siihen mukaan tulivat sitten myöskin Arabiemiraatit tuli mukaan, myöskin Bahrain ja muitakin valtioita liittyvät tähän Israelin diplomaattisen tunnustamisen piiriin. Eräs sen johdannaisista, miksi tällainen tunnustus saatiin aikaan, oli se, että katolinen kirkko ja Kairon yli-imaami olivat tehneet sopimuksen Arabiemiraattien johdon kanssa, että heidän rannikkonsa edustalle olevalle saarelle rakennetaan tällainen kolmen uskonnon yhteinen palvontapaikka, jolloin mukaan rakennuksessa tulee olemaan islamilainen moskeija, katolinen kirkko ja juutalainen synagoga. Ja mukaan liittyy kuulemma sitten vielä lisää muitakin uskontoja. Sitä mukaan, kun he tunnustautuvat tällaisen yhteisen uskonnon piiriin. Miten voidaan ymmärtää tällainen, että katolinen kirkko, joka edustaa Israelissa ja etenkin ja kaikkialla maailmassa käytännössä katsoen suurinta kristillisen yhteisön nimellä kulkevaa yhteisöä. Heitä on noin 1,2-1,3 miljardia, jotka kuuntelevat tarkalleen, mitä paavi sanoo, ja ottavat hänen opetuksistaan vaarin. Ei niinkään se, mitä Raamattu sanoo, vaan se, mitä paavi ilmoittaa tai katolinen kirkko ilmoittaa oikeaksi. Tämä herätti huomattavasti kysymyksiä noin vuosi sitten kristittyjen piirissä, että miten islamin oppineet, jotka pitävät kristittyjä suurin piirtein kaikkein pahimpina kadotukseen joutuvista. Jos joku pahastuu näistä suurista sanoista, niin en voi sillä mitään. Mä puhun niin kuin tunnen asiat oikein olevan. Ja siitä todellakin pahastuttiin, että miten voidaan ymmärtää uskonto, joka kieltää Jeesuksen täydellisesti, kieltää hänen jumaluutensa. Miten voidaan tehdä mitään yhteistyötä tällaisen ryhmän kanssa. Arabi-islamilaisen yhteistyö suhteiden neuvoston puheenjohtaja ilmaisi tämän asian seuraavasti. Ystävät kalliit, kuunnelkaa tarkoin, miten islam ymmärtää, että kristitytkin voivat liittyä muslimien kanssa samaan kerhoon. Tosiasia on, että islamin uskon tunnustus Sahada opettaa, ettei ole muuta Jumalaa kuin Allah. Jeesus ei ole Jumala, vaan Allah yksin on Jumala. Niinpä kristityt, kun he rukoivat todellisuudessa Allahia. Sellaiseen kuin kolminaisuus eivät muslimit voi uskoa. On mahdotonta, että Allah, Jumala, olisi voinut uhrata poikansa syntiemme vuoksi, sillä Allahilla ei ole poikaa. Samoin se, että pyhä henki olisi jokaisessa uskovassa, on ajatuksenakin mahdoton. Kuinka osuvasti meidän vapahtajamme ilmaisikaan Lukan evankeliumissa asian, kun ihmisen poika tulee. Löytäneekö hän uskoa maan päältä? Näissä asioissa katolinen kirkko on edennyt valitettavasti omaa tahtiaan jo vuosikausia. Minä en halua heitä sen enempää mollata kuin kehuakaan. Kerron vain, mitä he itse opettavat. Ja tämä seuraava kappale, jonka teille nyt luen, tai jotakin sellaista, että kysyn eräältä uskovalta ystävältäni, että mitä arvelet, voinko minä edes julkaista tällaista? Tämä on suoraan heidän opinkappaleestaan, joka on nyt toukokuussa heidän erään tutkimuslaitoksensa ilmaisu, siis katolisen kirkon luvalla ilmaistu. Ja hän sanoi mulle, että et ole tähänkin asti puhunut asioista ja kirjoittanut niiden oikealla nimillä. Älä tee nytkään poikkeusta.
Vatikaanin tällainen huomioiva tutkimusryhmä lanseerasi toukokuussa uuden web-sivuston, jossa he todistavat mielestään aukottomasti, että katolinen kirkko ja tiede voivat olla samaa mieltä samoista asioista. Evoluutio ja älykäs suunnittelu oli otsikon nimi Kuka tarvitsee Jumalaa? Tarkempi tutkimus näyttää selvästi, että Vatikaanin tämä projekti asettuu haastamaan raamatullisen luomiskertomuksen. Samainen laitos antoi julkilausuman, jonka mukaan evoluutio todistaa selvästi, että biologia ja kosmologia sopivat aukottomasti yhteen ja että Jumala käytti evoluutiota luomistyössään. Paavi ilmaisi asian seuraavasti. Vastustan fundamentalismia, siis minä olen fundamentalisti katoliseen kirkkoon nähden, koska uskon Raamatun sanatarkkaan ilmoitukseen. Vastustan fundamentalismia, sellaista, joka uskoo, että on vain yksi Jumala. Näin siis ilmoitti katolisen kirkon johtaja Paavi tänä vuonna. Ja on vain yksi Jumala, joka loi taivaat ja maan. Kun luemme Geneesistä, siis ensimmäistä Mooseksen kirjaa, ja maailman luomisesta, on riski, että me teemme Jumalasta eräänlaisen taikurin, jonka taikakäsi kykeni tekemään kaiken tämän. Suuri alkuräjähdys, jota tänään pidämme kaiken luodun alkuna, ei ole ristiriidassa jumalallisen luomistyön kanssa. Oikeastaan se vaatiikin sitä. Evoluutio ei ole luomistyön vastaista, koska evoluutio vaati luomisen toimijakseen. Minun raamattuni opettaa selvästi, että Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, mieheksi ja naiseksi. Hän, Elohim, siis monikossa, isä ja poika, heidät loi. Katolinen kirkko opettaa tässä teesissään, että ihminen on kehittynyt ihmiseksi vasta oltuaan sitä ennen apina. Sitä edeltäviin ihmisen luomisteorioihin ja kehityskulkuun ei tämä mainittu VRG-artikkelissaan puuttunut. Hyvät ystävät, mitä tämä tuo teille mieleen? Jumala sanoi, että hän loi ihmisen kuvakseen. Katolinen kirkko sanoi, että ihminen on kehittynyt apinasta. Te voitte ajatella mielessänne mitä tahansa, tuskin ajattelette liikaa. Raamattu ei opeta, että Jumala loi ihmisen ensin urosapinaksi ja sitten sen kylkiluusta naarasapinaksi, vaan omaksi kuvakseen, mieheksi ja naiseksi, jolle annettiin käsky vallita kaikkia maan eläimiä ja myös niitä apinoita. Tämä on jotain niin kauheata, mihin tämä synkretismi, eli tämä kehitysoppi ja yhteinen uskonto, yhteinen maailman uskonto johtaa ihmisiä. Se ottaa Jumalalta pois kaikki valtiuden ja asettaa hänet vain kaiken elollisen elämän, siis alkuräjähdyksen käynnistäjäksi. Ja evoluutiosta on puolestaan tehty todellinen oikea luoja ja kaiken älyllisen kehittäjä. Minusta tämä on hirvittävää ja olen sitä mieltä edelleenkin. Paavi mukaan kristitty fundamentalismi, siis protestanttinen oppi, joka aikanaan irtaantui katolista kirkosta, se on sairaus. Paavi ilmoittaa myöskin, että me emme yritä, katolinen kirkko ei yritä evankelioida juutalaisia, vaan me taistelemme yhdessä antisemitismia vastaan. Kun minun raamattuni sanoi, että menkää tehkää kaikista kansoista minulle opetuslapsia. Tämä on meidän lähetyskäskymme, joka on Jeesuksen itsensä antama ja edelleen voimassa. Nyt tätä koko raamatullista asetelmaa ollaan muuttamassa tällaisella suhteellisen suurella globaalilla joukkovoimalla aivan toisenlaiseksi. Jos ajatellaan, että on 1,2 miljardia katolista ja 1,8 miljardia muslimia, he muodostavat yhdessä 3 000 miljoonaa ihmistä, siis lähes kolmanneksen koko, tai oikeastaan yli kolmanneksen koko maapallon kansasta. Niiden vaikutusvalta on suunnaton. Ja tätä kohti, jossa kaikki uskonnot yhdistyisivät, ollaan nyt sitten menossa. Tämä kuuluu lopun aikojen kuvioihin. Kun ihmisen poika tulee, niin löytääkö hän uskoa maan päältä?
siinä on myös selkeä viittaus tempaukseen, koska me Kristukseen uskovat olemme täältä jo silloin pois. Eikö ole muuten lohdullinen asia? Aamen. Nyt mä olen huolissani juutalaisista velisteni ja sisaristani, sillä he ovat, jos tämä toteutuu, tämä hanke, he ovat siinä mukana. Niin ovatko he nyt täyttämässä, toteuttamassa sellaista profeetia, josta Jesaja varoitti jo 2700 vuotta sitten. Ja se on jotakin sellaista, joka ei ole vielä toteutunut. Jesaja 28, 14 ja 16. Sen vuoksi kuulkaa Herran sana, te pilkkaajat, jotka hallitsette tätä kansaa, joka asuu Jerusalemissa. Te sanotte, me olemme tehneet liiton kuoleman kanssa, olemme tehneet sopimuksen Tuonelan kanssa. Tulkoon vitsaus kuin tulva, ei se meitä saavuta, sillä olemme tehneet valheesta turvamme ja piiloutuneet petokseen. Sen tähden, näin sanoo Herra, Herra, hebrealainen raamattu Adonai ja Elohim sanovat yhdessä. Päätelkää. Katso, minä lasken Sionin peruskiven, koetellun kiven, kalliin kulmakiven, lujan perustuksen, joka uskoo, se ei säiky. Hän puhuu Jeesuksesta, Kristuksesta, Jumalan pojasta, meidän Messiastamme. Viimeinen jae tähän samaan profetiaan liittyy, Jesaja 28, 18. Teidän liittonne kuoleman kanssa pyyhkäistään pois. Sopimuksenne Tuonelan kanssa ei kestä. Kun vitsaus tulee kuin tulva, se tallaa teidät maahan. Hyvät ystävät, tuo kansa tarvitsee meiltä aitoa Kristuksen veren evankeliumia. Aamen. Se tarvitsee sitä enää tänä ypeämmin kuin koskaan. Se luottaa omaan voimaansa. Daniel mainitsee eräässä profetiassa, kun Jumalan oman kansan oikean käden voima on murskattu. Tarkoittaa sitä, kun heidät on ajettu siihen pisteeseen, että he myöntävät, tunnustavat, että he ovat tehneet väärin, että on olemassa vain Jumala, joka voi heidät pelastaa. Vasta silloin he kääntyvät hänen puoleensa. Heidän täytyy vielä ajaa niin ahtaalle, vielä odottaa Jaakobin ahdistus tuota kansaa. Ja meidän tehtävämme on yksinkertaisesti koettaa pitää evankeliumia esillä niin voimakkaasti kuin me sitä pystymme ja osaamme. Rukoilla tuolle kansalle siunausta, rukoilla tuolle kansalle, että he löytäisivät hänet, joka on myös heidät lunastanut, joka on heidän puolestaan kuollut ja sovittanut synnit. He tuntevat hänet, jos he avaavat raamattunsa, jos he avaavat vanhan testamentin ja lukevat sieltä Jesaja 5.3, lukevat psalmin 22, jotka ovat kirkkaita messiaspsalmeja, jotka ovat kumoamattomasti osoittavat sen, että hän tulee, hän kärsii ja hän sovittaa synnit, nousee kuolleista ja lunastaa ihmiskunnan. Mutta se täytyy ottaa vastaan. Se ei riitä, että sen tietää ja tunnustaa, vaan se täytyy ottaa sydämeen. Kristuksen, usko Kristukseen, se on aivan, tekisi minä sanoa, ainutlaatuista uskoa. Se on nimittäin henkilökohtainen suhde vapahtajaan. Se ei ole kollektiivinen, niin kuin katolinen kirkko opettaa, että vain katoliseen kirkkoon kuuluvat pelastuvat. Usko Jeesukseen tarkoittaa henkilökohtaista suhdetta vapahtajaan, pelastajaan ja lunastajaan. Eräs tavattoman tunnettu rabbi Itzhak Bedri, tämä on aivan uunituore asia, katsoo juutalaisten olevan edelleen Jumalan suosiossa, siksi että he ovat pitäneet vanhan liiton voimassa. Tämä on eräs perusta sille, miksi he katsovat, että heidän on syytä aloittaa tämä vanha testamentillinen uhritoiminta, koska vasta sen jälkeen, kun he ovat aloittaneet tämän uhritoiminnan, Messias voi hyväksyä tuon uhrin ja tulla ilmaista itsensä ja pelastaa ja vapauttaa juutalaisen kansan. Heidän näkemyksensä on jotenkin, se on säällittävä, mutta se kuuluu siihen samaan kategoriaan, josta Jeesus mainitsi, jossa Jesaja mainitsi, että Jumala on asettanut tuon hengellisen peiteen heidän silmilleen, etteivät he näe, eivätkä kuule, eikä ymmärtäisi sydämellään, ja niin kuin Jeesus sanoi, ja etten minä heitä pelastaisi. He uskovat vielä,
koska hylkäsivät hänet. He uskovat vielä, että he voivat omiin voimin palauttaa Jumalan suhteen ennalleen, aloittamalla nämä uhritoimitukset. Yitzhak Bedri sanoi näin. Koska olemme papillinen kuningaskunta ja pyhä kansa, juutalaiset tietävät myös kuinka katua, sitä me teemmekin jokaisena Jom Kippurina ja päivittäisten rukoustamme kautta. Me olemme pitäneet liiton voimassa. Ja jos Jumalan tahto on, niin se luetaan meidän hyväksemme. Siis he toteavat, että he ovat pitäneet liiton voimassa. Ja se luetaan heidän hyväkseen. Eli he ovat Jumalan armahtamia siksi, että he ovat pitäneet liiton voimassa. Jeremia 31, jakeet 31-32 mainitsee, että kun päivät tulevat, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En tee sellaista liittoa kuin tein heidän isiensä kanssa, kun tartun heidän käteensä viedäkseni heidät pois Egyptin maasta, ja jonka liittoni he ovat rikkoneet. Eivät he lue edes tätä Jeremian heille osoitettua profeetia, koska he eivät tajua, että se koskee heitä. Tuo kansa kulkee hengellisessä pimeydessä, koska se ei ottanut vastaan häntä, joka sovitti heidän syntinsä 2000 vuotta sitten. He etsivät omatekoista Messias-hahmoa, joka nousee tavallaan ohi kaikkien profeetallisten Messias-ilmoitusten, aivan kuin hupsista vaan, nyt meillä on Messias tässä. Näin oli Bar Kokhban tapaus, jolla jo Hadrianuksen aikaan Sabtai Sevi 600 vuotta sitten ja niin edelleen. Nämä kaikki messiaat, niin sanotut pseudomessiaat, ovat osoittautuneet vääriksi. Ja miksi heille ei voi sitten kelvata Jeesus Nasaretilainen, todellinen, aito Jumalan poika, Messias? He katsovat myöskin, että he pelastuvat omalla tavallaan. Ja kristityt, no te pelastutte sitten omalla tavallanne. Asiat tulkitaan näin, että pelastus on kuin mitali, jonka toisella puolella on juutalaisuus, vanhoinen perinnesäätöiden ja liiton noudattamiseen, joka siis ei ole enää mahdollista. He pelastuvat sitä kautta, kun noudattavat näitä vanhoja tapoja, kosseria, sapattia ja puhtaussäännöksiä, juhlapyhiä ynnä muuta. Ja kristityt ressukat pelastuvat sitten uskomalla tähän Jeesukseen, johon juutalaiset eivät puolestaan usko. Aivan kuin Jumalan luokse olisikin kaksi eri tietä. Jeesus sanoi, että minä ja isä olemme yhtä. Ei kukaan tule isän tyköä paitsi minun kauttani. Mutta he eivät ole vastaan tätä ilmoitusta. Eräs juutalaisuuden haarat Zohar, eli nuo Zohar-traditio opettaa, kyllä, ilmiselvästi. Se puhuu Jumalan kolmiyhteydestä, se puhuu kärsivästä Messiasta, joka lunastaa myös Israelin kansan synnin. Mutta tämän päivän ortodoksi juutalaisuus pitää sitä harhaoppina, koska se ei sovi heidän vastaanottoparametreihinsa, vaan he haluavat etsiä itselleen sitä Messias-hahmoa, joka kelpaa heille. Tätä yritettiin jo Jerusalemin kokouksessa palauttaa juutalaiskristittyjä noudattamaan Mooseksen lakia, niin kuin me muistamme. Paavali ja Barnabas lähetettiin Jerusalemin selvittämään asiaa. Se oli hetkinen. Apostolien teossa, mainitaan, että fariseusten lahkosta nousi muutimia, jotka olivat, apti 15 jae 5, mutta fariseusten lahkosta nousi muutamia, jotka olivat tulleet uskoon. Ja syntyi, ja he vaativat, että opetuslapset tai uudet uskovat on ympärileikattava ja heidät on käskettävä noudattamaan Mooseksen lakia. Sitä asia ei suinkaan ollut uusi. Vaan se tavallaan jatkui se heidän hengellinen pimeytensä sillä tavoin, että he arvelivat tai olivat sitä mieltä, että kun nyt ihminen tulee
uskoon, siis ottaa vastaan Kristuksen sovitustyön kohdalleen, niin se on ihan oikein, mutta se ei riitä, vaan tähän pelastukseen liittyy myös juutalaisten lakien noudattaminen. Tiedän, tänäänkin on hyvin paljon kristittyjä, jotka arvelevat, että juutalaisten tapojen noudattaminen on tavallaan niin kuin tae, että olemme vähän parempia uskovia. Itsekään pidän sabattiaterioita ja kunnioitan juutalaisia vanhoja traditioita, mutta se ei liitä eikä millään tavalla liitä tai riitä ole tae siitä, että mä olisin jollain tavalla Jumalalle paremmin kelvollinen, kun mä lähden noudattamaan vanhoja juutalaisia tapoja. Asiasta syntyi kovin suuri riita, niin kuin muistetaan tuossa Jerusalemin kokouksesta, ja väiteltiin kunnon teologien tavoin, ja kuuluu nykyään seurakuntakokouksiin hyvin, ja oli jo tuolloin hyvin voimakkaasti esillä. Sitten Pietari, messianinen juutalainen Pietari, hän asettui tavallaan tuomarin asemaan ja julisti seuraavaa, jae 8-11, ja Jumala sydänten tuntija todisti heidän, siis näiden uusien uskovien puolesta, antaen heille pyhän hengen samoin kuin meillekin, eikä tehnyt mitään erotusta meidän ja heidän kesken, siis vanhojen juutalaisten ja uusien pakanauskovien kesken. Sillä hän puhdisti heidän sydämensä uskolla. Siis sydämen usko onkin se kaiken kattava autuaksi tekevä asia ihmisen ja Jumalan välille. Sitten seurasi tämä koko, ehkä koko Uuden testamentin ja alkuseurakunnan kaikkein voimakkain hengellinen ydinpommi, jonka Pietari sitten pudotti tuohon juutalaisten uskontoa haluavien keskuuteen, jae 10. Sitten hän mainitsi näin, miksi te siis nyt kiusaatte Jumalaa ja tahdotte panna opetuslasten eteen, niskaan ikeen, jota eivät meidän isämme emmekä me ole jaksaneet kantaa. Hän totesi, että tämä farisealainen tapa sälyttää juutalaisia tapoja, perinnäistapoja, joita oli 1500, ne vielä tähän uskon lisäksi, jotta ihmisestä tulisi taivaskelpoinen. Tämän Pietari tyrmäsi kerta heitolla. Ja lopuksi mainitsin sitten seuraavaa, joka pitäisi tänäänkin olla yksi tällainen ydinkysymys, kun puhutaan juutalaisevankelioimista. Mutta me uskomme Herran Jeesuksen armon kautta pelastuvamme samalla tapaa kuin hekin. Siis Pietari mainitsee, että me perusjuutalaiset, messiaaniset perusjuutalaiset uskomme, että me pelastummekin samalla tavalla kuin pakanat. Pakanat eivät pelastu kääntymällä juutalaisuuteen, vaan meidän juutalaisten tulee kääntyä pakanoiden omaksumaan uskoon Kristuksesta Jeesuksesta. Tämä on jotain sellaista, joka meidän tulisi pitää mielessämme johtoajatuksenamme. Ja toivon, että nämä sanat ovat jääneet teidän sydämiinne. Minulta ei taas paljon sanomatta, mutta mä uskon, että mä olen koettanut saada jotain oleellista siitä, mitä henki tänään on mun sydämelleni laskenut. Ja rukoilen, että tämä jäisi kantamaan teissä kaikissa hedelmää, että meistä jokaisesta tulisi Kristuksen todistajia, siis sellaisia fyysisiä todistajia, jotka vievät evankeliumia eteenpäin. Jumala teitä runsaasti, ystävät, siunatkoon. Kiitoksia. Pyydämme yhdessä nyt siunamaan Israelia sillä Aaronin siunauksella. Herra, siunatkoon sinua, Israel, ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle, ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi, ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.